Hyvää iltaa, hyvät naiset ja herrat, ystävät ja viholliset. Minä olen Gryppyry ja sinä et. Niin hyvässä kuin pahassa. Pete Poskiparta, mentalisti taikuri, joka oli muun muassa kulttuuri-iltamissa esiintymässä pääesiintyjänä ja ketä mä sain kunnian lämpäröidä, on kirjoittanut blogbook.fi kautta Pete Poskiparta blogiinsa tämmösen kirjoituksen, missä hän kysyy 6 semmoista kysymystä, mihin hän ei ole saanut perusteltuja vastauksia. Mun mielestä nämä kysymykset oli kaikki erittäin hyviä, joten mä kyselin sitten Twitterissä Peteltä, että onko ok, jos teen videon näistä kysymyksistä, ja hän sanoi, että on ok. Mä pistän linkin alkuperäiseen kirjoitukseen tuonne descriptioniin, ja niin, ei muuta kuin sitä aloiteta. Kysymyksiä, joihin en ole saanut perusteltuja vastauksia. 1. Miksi kuva miehestä nahkahousuissa postimerkissä on vaaraksi lapsille, mutta lähes alaston mies naulattuna ristille on ihan ok? Erittäin hyvä kysymys. Mä itse en varsinaisesti näe missään mitään, kummassakaan noista mitään ongelmaa, mutta toisaalta no erittäin uskonnolliset ihmiset varmaan vastaisi tohon sanomalla, että no ei tietenkään Jeesuksessa ole mitään pahaa. Jeesus on meidän auttaja ja pelastaja ja vapahtaja, ja se, että hänet on pistetty alastomana roikkumaan jostain rististä verisenä, niin on helvetin hieno juttu, koska näin kuuluu aina tehdä pelastajille ja vapahtajille ja näin edespäin. Mutta siis kuva miehestä nahkahousuissa vaaraksi lapsille. No nyt täytyy kyllä sanoa, että mä olen eri mieltä, tai niin kuin, että mun mielestä kuva miehestä nahkahousuissa ei ole millään tapaa haitallinen lapsille. Koska vaikka oletettais, että homoseksuaalisuuteen liittyvät asiat olisi jotenkin haitallisia lapsille, niin ei lapset edes tajuaisi, että se liittyy millään tapaa homoihin. Siis se on vaan mies, millä on nahkaset housut. Slashikin pukee joskus ylle nahkahousut, ja mä en usko, että Slash on homo. Aika monet muutkin rokkarit sinänsä käyttää nahkahousuja. Ja mä en usko, että ihan niin suuri prosenttiosuus rokkareista on homoja. No, mut kumminkin. Siis mun mielipide on se, että kuva miehestä nahkahousuissa ei todellakaan ole vaaraksi lapsille, on se sitten postimerkissä, tai postikortissa, tai pelikortissa, tai ihan missä muussakaan posti jossain, tai jokin kortissa, tai jokin merkissä, tai ihan missä vaan. Koska se ei ole mikään ryhmä alastomia miehiä tekemässä junaa, vaan se on mies nahkahousuissa. 2. Miksi tuloeroja ja rikkaiden ansiotonta rikastumista kritisoiva henkilö lottoaa? Taas erittäin hyvä kysymys. Mä lähtisin perustelemaan tätä niin kuin pienimuotoisen vertauksen suunnasta. Eli jos nyt oletetaan, että mä ja mun 9 kaveria, eli yhteensä 10 ihmistä, basic math, yritetään tai haluttais jokainen kovasti mennä elokuvateatteriin katsoa joku leffa, joku tietty leffa. Tää leffalippu on perkeleen kallis, se maksaisi 10 euroa. Ja jokaisella meistä olisi vaan euro. Niin siinä, että me vaan ajatellaan, että hei, parempi, että yksi pääsee leffaan kuin että kukaan ei pääse. Siinä sen ajatuksen vallassa me päätetään, että me laitetaan jokainen se oma euromme semmoiseen kekoon. Ja sitten arvalla päätetään, että kuka saa sen. Niin siinä ei periaatteessa ole mitään väärää. Se ei ole millään tapaa niin kuin minkään ulkopuolisen tahon pakottama, vaan se on vaan tämmöinen ylimääräinen asia, mitä jokainen osallistuja haluaa tehdä. Että se, että joku lottovoitolla saa enemmän tuloja kuin joku semmoinen, ketä ei voita lotossa, niin se ei ole sille lottoajalle, joka ei kuitenkaan voita, mikään ongelma, koska se on osallistunut siihen vapaaehtoisesti ja täysin tietoisena siitä, että onni ei välttämättä suosi mua, vaan se voi suosi
jotain muuta tyyppiä. Ja sitten sillä toisella tyypillä on enemmän rahaa kuin mulla. Ja myös sillä, ketä ei alun perinkään lotonnut, on enemmän rahaa kuin mulla, koska mä käytin sen euron tai 2 euroa tai mitä ikinä lottoamiseen. Eli nimenomaan lottoamisen vapaaehtoisuudesta ja oma-aloitteisuudesta mä lähtisin niinku perustelemaan tätä asiaa. Ja joo, mun mielestä, no, ansioton rikastuminen, siitä voi taas heittää tämän argumentin, että onko lottovoittaja rikastunut ansioillaan. Ja tavallaan ei, koska ei se ole mitään ihmeellistä tehnyt, mutta tavallaan tämän verran on. Koska se kuitenkin on tehnyt jotain sen eteen, että se on saanut sen. Se on niinku käyttänyt rahaa siihen lottoamiseen. Se on menneisyydessä tukenut monen muun ihmisen rikastumista siihen. Koska mä nyt oletan, että se ei voittanut päävoittoa ensimmäisellä kerralla elämässä, kun se lottoaa. Sanotaan nyt näin. Niin se on tukenut, ollut osana sitä, että moni muu on saanut sen saman hienon jutun. Niin vaikkei sitä periaatteessa voikaan sanoa ansioituneeksi rikastumiseksi, niin siinä on kumminkin jotain, mitä se on tehnyt. Et se ei ole mikään semmoinen, että joku miljonääri olisi vaan tullut ja tunkenut sen käteen 1 000 000 tai jotain. Et se on tehnyt sentään jotain. 3. Miksi yrityksen verosuunnittelu on epäisänmaallista ja itsekästä, mutta halvan viinan tuonti Virosta ja tax-free hajuveden osto on vain järkevää rahankäyttöä? Periaatteessa se ei olekaan vain järkevää rahankäyttöä, vaan onhan sekin epäisänmaallista ja itsekästä siinä mielessä, että jos näitä asioita ei tekisi, niin valtio saisi verotuloja ja Suomen talous paranisi. Mutta mä nyt en henkilökohtaisesti ole hirveästi perehtynyt tax-free hajuvesiin sattuneista syistä, mutta halvan viinan tuontia Virosta mä voin ainakin yrittää perustella vähäsen. Ja se on nimenomaan se, että jos nyt otetaan esimerkiksi vaikka Koskenkorva, Suomessa valmistettu alkoholijuoma, mikä valmistetaan suomalaisista raaka-aineista suomalaisella työvoimalla. Sitten kun se on valmistettu Suomessa suomalaisella tehtaalla, suomalaisista raaka-aineista suomalaisella työvoimalla, niin se viedään suomalaisella rekalla Helsinkiin satamaan, missä se rahdataan suomalaisella työvoimalla ja suomalaisilla koneilla suomalaisen laivaan, josta se rahdataan sitten, jolla se rahdataan Viroon. Ja se, että kaikkien näiden välikäsienkin jälkeen, mitä siinä automaattisesti tulee, jos jotain lähdetään jostain Koskenkorvan tehtaalta rahtaamaan Viroon saakka. Kaikista niistä kustannuksista huolimatta, se Koskenkorva on kumminkin siellä tallinnalaisessa kaupassa niin paljon halvempaa paikallisesta alkosta, että suomalaisen ihmisen kannattaa taloudellisesti lähteä ensin Helsinkiin, sieltä Tallinnaan, ostaa siellä viinakset ja sitten rahdata ne takas Helsinkiin ja sieltä takas kotikuntansa. Niin se on merkki siitä, että valtion alkoholiverotuksessa tai jossain muussa asiassa, mikä vaikuttaa hintaan, on jotain perustavanlaatuisesti pielessä. Ja näin ollen tämä viinaralli ei välttämättä ole pelkästään epäisänmaallisuutta ja itsekkyyttä, vaan siinä saattaa olla kans pikkusen kapinahenkeä ja mielenosoitusta mukana. Mä veikkaan, että iso osa niistä ihmisistä, ketkä harrastaa viinarallia, niin eivät oikeasti tee sitä protestin vuoksi, vaan ihan vaan säästäkseen rahaa. Joten toi on sinänsä aika huono perustelu, mut no, ainakin mä yritin. 4. Miksi parrakas nainen on sirkuksessa cool ja sitä mennään katsomaan, mutta sit jos se on euroviisuissa, niin se on monelle iljettävä ja loukkaava? Tässä mä oon sanaton. Siis mä en tiedä, miksi helvetissä jonkun mielestä se on iljettävää ja loukkaavaa,
että joku vaan pukeutuu naiseksi. Erittäin uskottavasti, mind you. Ilman sitä partaa mä olisin luullut sitä naiseksi. Mut siis, mun mielestä se oli lähinnä hauska, joten mä en kai oo kukaan vastaamaan tähän. Koska mun mielestä se on cool missä vaan. 5. Miksi pieni talo preerialla DVD on saanut merkinnän K-18? Joo, tiedetään. Sitä ei ole tarkastettu, mutta olisiko mahdollista, että sarjan sisällön tietää tarkastamattakin? Mä en oo oikeastaan seurannut pientä taloa preerialla, mut mun käsittääkseni sitä tuli joskus Yle TV:ltä ihan niinku normaaleihin katseluaikoihin, milloin ei voisi vielä olettaa, että kaikki lapset olis nukkumassa. Joten jos joku pieni talo preerialla DVD on oikeasti saanut merkinnän K-18, niin mä kyllä yhdyn Peteen ihan täysin tossa kysymyksessä, että minkä takia sille ollaan laitettu sellainen merkintä. 6. Miksi miehillä on asevelvollisuus, mutta naisilla ei? Ja se, ken vastaa tähän, että heti kun miehet alkavat synnyttää bla bla bla, putoaa heti keskustelusta. Mä oon täysin samaa mieltä tässä asiassa. Käyttääks joku oikeesti tota perustelu, että heti kun miehet alkaa synnyttää? Synnyttäminen on biologinen ilmiö, mikä tapahtuu, jos nainen on harrastanut miehen kanssa seksiä ilman mitään niinku... Hetkinen, nyt mä jäädyin. Ehkäisy! Okei, no se, että mulla kesti noin kauan löytää sana ehkäisy, saattaa ehkä hieman underminata mun pointtini validity. Mä rupesin nyt puhumaan puoliksi englantia, kun en suomea osaa, mut niin. Se, että harrastaa miehen kanssa seksiä ilman ehkäisyä tai että ehkäisy pettää, johtaa siihen, että nainen synnyttää. Se on biologiaa. Sillä ei ole lainsäädännön kanssa yhtään mitään tekemistä. Niinku, haloo. Joo, miehet ei joudu synnyttämään, mutta ei kyllä periaatteessa naisetkaan joudu. Ainoastaan jos ne hankkiutuu raskaaksi. Okei, tässä voisi taas käyttää niinku raiskausargumentteja ja näin edespäin. Ja niin, joo, no, jos nainen raiskataan niin se tulee siitä raskaaksi, niin silloin se nainen tosiaan ei aiheuttanut sitä raskautta itse. Mutta joka tapauksessa se on biologinen asia. Ei miehetkään valita lainsäädännöllisissä tilanteissa siitä, että ne joutuu ajamaan partansa. Heti kun naiset joutuu ajamaan partansa, niin sitten tehdään sitä ja tätä, annetaan niille äänioikeus. Vai kuultiinko tota argumenttia muka 20 vuotta sitten? Joo, siis mä en nyt rupea tohon argumentoimaan mitään vastaan, enkä mä oikeastaan osaiskaan argumentoida mitään vastaan siihen, että miksi miehillä on asevelvollisuus, mutta naisilla ei, koska mä kysyn ihan samaa kysymystä. Mä oon kysynyt jo pidemmän aikaa. Miksi? Tosin myönnettäköön, että toisin kuin Petellä, niin mulla on tässä kans vähän oma lehmä ojassa. Koska mun pitäisi tosiaan armeijaa lähteä suunnilleen vuoden päästä. Vuosi ja pari kuukautta. Et mulla on siinä pikkusen oma lehmä ojassa. Koska jos joku ei sitä vielä tajunnut, niin mua ei kyllä huvittaisi mennä armeijaan. Että joo. Mun mielestä toi kyllä on aika perustavanlaatuinen tasa-arvo-ongelma. Mutta eipä sitä kai tällä Suomen lainsäädännöllä ihan heti olla muuttamassa. Tässä on vielä Peten loppusanat. Olen kärsinyt kroonisesta allergiasta tyhmyyttä vastaan. Tyhmyyttä on kuitenkin monenlaista ja joskus tyhmyys kaikessa tyhmyydessään tuottaa hupia.
mutta pääosin tyhmyys on syynä sammakoihin, joita niin moni latelee someen. Tyhmiä argumentteja ovat huvituskäyrää nostavat heti kun miehet alkavat synnyttää jutut, sekä kaksinaismoraalia parhaimmillaan esittävät suojelemme lapsia homoerotiikalta kommentit. Olisi kuitenkin kiva kuulla vastauksia esittämiini kysymyksiin. Kerro minulle, miksi raaka ja brutaali kuva lähes alastomasta ja kärsineestä miehestä, joka on hakattu nauloin kiinni puisen ristiin, ei ole ongelma, mutta postimerkin kuva miehestä nahkahousuissa on. Kuten mä jo sanoin, mä pistän linkin tuohon kirjoitukseen descriptioniin. Käykää ihmeessä katsomassa sitä. Ja kattokaa vaikka, ettikää YouTubesta jotain poskipartaan liittyvää. Sekatkaa hänet Facebookissa, Twitterissä, joka puolella. Mä koitan katella, että mitä kaikkia linkkejä mä löydän. Ja pistän sitten niitä linkkejäkin descriptioniin. Ei mulla muuta. Morjens.